kello on vähän yli 4. Tullaan iltatöille siinä 3:30 aikaan. Eilen syntyi pari uutta vasikkaa, niin niitä nyt opetetaan tässä juomaan. Ja hyvältähän se näyttää, maito maistuu. Muuten mä oon ehtinyt jo nämä isommat vasikat juottaa ja vähän siivota karsinoita ja kuivittaa niitä. Tässä kun saadaan nämä pienet juotettua, niin sitten aloitellaan taas lypsy. Punainen valo tulee lämpölampusta, että vasikoilla aina kun ne syntyy, niin vähän aikaa tuommoinen lämpölamppu päällä. Luotsikat.